Eli hyvää aamupäivää kaikille. Munkin puolesta mä oon tosiaan Kirsi Valtonen, ihan tavallinen terveyskeskuslääkäri Vantaalta. Mä normaalisti hoidan noin 50% meidän tartuntatauteista vastaavan lääkärin tehtäviä. Tosin tällä hetkellä mä oon huitelemassa päihdepalveluissa ja on vain 20% tartuntataudeista vastaava lääkäri. Mun aiheeksi oli annettu turvapaikanhakijoiden terveystarkastukset. Ne, jotka oli viime vuonna täällä, niin tämä luento ei tuo teille mitään uutta, että jos haluatte käydä vessassa, niin voitte lähteä. Eli mä puhun aika samalta pohjalta. Itse asiassa otsikko pitäisi ehkä olla pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden terveystarkastukset, koska mä käyn läpi sitä STM:n ohjetta. Mielenkiintoista tässä tekee sen, että mä en ole ikinä itse tehnyt turvapaikanhakijoiden tai näiden pakolaisten tulotarkastuksia, koska meillä on oma maahanmuuttajatoimisto Vantaalla, joka hoitaa tämän puolen. Mä oon perinnyt tämän aiheen mun edeltäjältäni, joka oli mukana tekemässä tätä ohjetta, mutta hänkään niitä varsinaisia tarkastuksia tehnyt. Mutta mä itse näen sen silleen, kun oli puhe, että pitäisi tehdä tämmöinen yleinen maahanmuuttajien terveystarkastusohje, niin mä kyllä jotenkin koen, että tätä ohjetta pystyy soveltamaan kyllä niin kuin aika hyvin, tai jotenkin mun mielestä kyllä se tarjoaa niitä käytännön työkaluja sinne arkeen, ja mä jotenkin toivoisin, että te ajattelisitte tätä siltä kannalta, että missä ikinä törmäättekään maahanmuuttajiin, niin miettisitte, että tämä ohje on olemassa ja hyödyntäisitte sitä. Mä nyt laitoin sidonnaisuudet, mä oon luennoinut firman piikkiin, on ollut reissussa firman piikkiin, mutta en usko, että vaikuttaa tähän luentoon millään tavalla. Tuossa on nyt jo molemmat edeltäjät näyttänyt kaavioita näistä maahanmuuttajien määristä, mä käyn aika nopeasti läpi, mutta siis meille Suomeen muuttaa ihmisiä, meiltä muuttaa ihmisiä pois, osa veivaa edes takaisin tätä väliä, mutta se, että meidän väestö kasvaa, että meidän nettomaahanmuutto on voiton puolella tuommoinen vajaa 20 000. Ja tämä on vain kaunis kuva siitä, miten tuo määrä kasvaa. Tällä hetkellä niin kun ulkomaan kansalaisia on tuo 200 000, mutta tässä on tosiaan just se vaikuttaa, että mitä me lasketaan. Että lasketaanko me niitä eri vieraana kielenä, ketkä puhuu vierasta kieltä, äidinkielenä, ketkä on syntynyt ulkomailla ja niin edelleen. Mistä maista meille tullaan? Tätäkin tuossa jo näytettiin, että kyllä ne on nämä meidän lähimaat, mistä meillä nyt eniten ihmisiä tulee. Somalia on siellä sitten tämmöisenä niin kuin perinteisenä pakolaismaana ensimmäisenä. Mua ehkä itse yllätti se, että Kiina on kuitenkin noinkin ylhäällä ja sitten sieltä tulee liuta muita maita. Tämä on jo vähän muutaman vuoden takainen dia, jonka mä viime kurssille löysin. Musta tämä on vaan niin hyvin havainnollistava siinä, että mihin nämä maahanmuuttajat meillä tulee. Että kyllä valtaosa meillä tulee isoihin kaupunkeihin, pääkaupunkiseudulle 40%. Ja sitten meillä on kuntia, joihin ei tule yhtään. Mä viime vuonnakin sanoin, että jos täällä on joku noista tietyistä kunnista, niin voi myös lähteä sinne vessaan tai kahville. Silloin tämä luento ei koske heitä, mutta kyllä meillä tulee tämmöisiä niin kuin keskittymiä. Se myös niin kuin tartuntatautien osalta kuvaa, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla niin kuin tupijakauma maahanmuuttajien ja kotosuomalaisten kesken on ihan erilainen kuin valtakunnallisesti. No miten nämä meidän maahanmuuttajat sitten niin eroavat? Mä nyt otin tähän vain tämän ikäjakauman sen tähden, että kun tuosta näkee oikealta, millainen on Suomen tämä ikäpyramidi, me ollaan tämmöinen tasainen tatti ja todennäköisesti se tulee muuttua enemmän sienimäiseksi tässä, että kun isot ikäpolvet menee tuonne vanhempiin ryhmiin. Sen sijaan maahanmuuttajien ikäjakauma on tuommoinen niin kuin sakkinappulan tai miksi nyt sanoo kupolin mallinen, eli siellä on tätä tervettä välttämättä, mutta niin kuin työikäistä nuorta väestöä. Siellä on iso voimavara, mutta se asettaa myös haasteita. No, mä ajattelin, että mä käyn vähän läpi näitä eri maahanmuuttajaryhmiä, että mitä niillä nyt oikeasti, kun aina puhutaan turvapaikanhakija, pakolainen ja kukaan ei loppujen lopuksi tiedä, mitä eroa niillä on. Taneli tuossa yritti jonkin verran sitä avata, mutta toivotaan, että tämä nyt avaisi enemmän. Mutta tämä on siis semmoinen sekametelisoppa, että en mä tiedä ymmärtääkö tätä kukaan ihan niin kuin loppupeleissä. Eli siis turvapaikanhakija on sellainen, joka tulee hakemaan meiltä suojaa. Että hän kokee olevansa uhattuna syystä tai toisesta. Maahanmuuttovirasto käsittelee nämä hakemukset ja jos se päätös on myönteinen, niin tämä henkilö saa niin sanotun pakolaistatuksen. Eli se tarkoittaa, että kun saa pakolaistatuksen, on periaatteessa saa kotikunnan ja on oikeutettu kaikkiin terveyspalveluihin. Useimmiten nämä päätökset on kuitenkin kielteisiä, mutta silti valtaosa saa itse asiassa tällaisen niin oleskeluluvan niin toissijaisen syyn perusteella. Ja se voi olla sitten tilapäinen joku lyhyt tai sitten se voi olla yli vuoden kestävä pitkä. Ja turvapaikanhakijoita
vuodesta riippuen on muutama tuhat, yleensä myönteisiä päätöksiä on toi vajaa 1000. Ja se, mistä meillä viime vuonna eniten on ollut turvapaikanhakijoita, on Irak, Venäjä, Afganistan, Somalia. Mä itse sitten vähän häkellyn tuosta Venäjästä, ehkä kertoo jotain naapurin poliittisesta ilmapiiristä, kuvittelisin. Mutta nämä vaihtelee vuosittain kyllä jonkin verran. No sitten pakolaiset on itse asiassa sama, kun puhutaan aina kiintiöpakolaisista, eli silloin sillä tarkoitetaan, että pakolaiset ja kiintiöpakolaiset on sama asia. Eli Suomi on ottanut viimeisenä vuosina 750 kiintiöpakolaista joka vuosi. Nämä pakolaiset valitaan sellaisista ryhmistä, mitä YK meille esittää. Nämä kiintiöpakolaiset, kun tulee Suomeen, heille on jo kotikunta tiedossa ja jatkuva oleskelulupa, eli he saa kaikki terveyspalvelut normaalisti. Sen lisäksi pakolaisilla ja sitten näillä oleskeluluvan saaneilla turvapaikanhakijoilla, jotka sai sen pakolaistatuksen, on oikeus hakea oleskelulupaa myös perheenjäsenille, ja sitä kauttahan meille tulee sitten vielä iso volyymi ihmisiä. Mutta sitten tämä liuta muita maahanmuuttajia. No se tiedetään, että meille tulee avioliiton, perhesiteen kautta ihmisiä. Suomalaiset solmi melkein 4000 avioliittoa ulkomaalaisten kanssa tuossa vuonna 2011. Paluumuuttajien jonkin verran, adoptiolapset, mistä oli puhe, ne on aika pieni kapitteli, niitä on se 200 vuodessa. Niin siinäkin maat vaihtelee aina vähän sen siellä lähtömaassa olevan poliittisen ilmapiirin perusteella. Opiskelijoita meillä on tuommoinen vajaa 30 000 Suomessa ja määrä kasvaa koko ajan. Siinäkin ehkä lähimaat nyt korostuu, niin mistä eniten tulee, mutta siellä on aika paljon variaatiota kyllä. Sitten meille tulee ihmisiä töihin, erityisesti noista meidän naapureista. Ja se, mikä on hyvä huomioida, että myös kantasuomalainen, joka on lähtenyt aikoinaan ulkomaille ja ollut siellä monta vuotta vaikka Sudanissa kehitysyhteistyössä, kun hän tulee takaisin, hän on maahanmuuttaja, hänen pitää suhtautua tartuntatautien osalta samalla tavalla kuin johonkin somalitaustaisen tai sudanilaiseen ihmiseen. Ja tämä on ehkä semmoinen, mikä unohtuu aika helposti. Mitä me sitten tiedetään niin kuin yleisesti, että mitä sairauksia pakolaisilla ja maahanmuuttajilla on? Tästä on kansainvälisesti lukuisia tutkimuksia, mä kaivoin tähän niin kuin joitakin. Niistä todetut tautimäärät vaihtelee aika tavalla, riippuen vähän siitä, missä tuberkuloosin osalta, että etsitäänkö aktiivia tupia vai etsitäänkö latenttia tupia, että mitä sieltä sitten löytyy. Tuossa on Uudessa-Seelannissa toi on vähän vanhempi tutkimus. Siellä haettiin ihan aktiivia tupia, eli maahanmuuttajilla tai pakolaisilla todettiin 2% aktiivitupi, HIViä samalla osuudella, B-hepatiitti vajalla 5%, kuppaa samoin. Ja ehkä nuo parasiittiluvut on mun mielestä ehkä häkellyttävän korkeita, että 1/3 joku parasiitti. Vastaava tutkimus tuolta Jenkeistä. Siellä katsottiin latenttia tupia, puolella manttuu positiivinen. B-hepatiitti esiintyy jossain maluokkaa, mikä on niin kuin Suomenkin tässä datassa todettu. Ja sielläkin parasiitteja yllättävänkin paljon. Sitten tuossa oli vähän tuoreen, nyt ihan tämän vuoden puolella Jenkeistä katsottu. Siinä etittiin eroja turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten välillä, että onko näillä ryhmillä jotain eroa infektiosairauksien suhteen. Ei niillä kyllä ollut. Ja sielläkin tuo latentti tupi, siis manttuu-positiivisuus tai IGRA-positiivisuus, 40%. Siellä parasiitteja ehkä niin kuin mun mielestä uskottavampi määrä. Ja sitten se oli hyvä, että siinä on otettu huomioon tuo rokotustarve, että 80% aikuisista tarvitsee lisärokotuksia. Että se on aika tärkeä huomio. Mä ajattelin, että mä käyn vähän näiden, että mistä mitäkin tautia tulee. Nämä nyt on varmaan monelle jollain tavalla tuttuja, mutta käydään niitä sillä tavalla karkeasti ja nopeasti läpi. Eli tässä nyt on vuoden 2010 tupikartta. Afrikkahan meillä on se synkkä alue, mistä meille tulee paljon. Aasiasta hyvä huomioida, että Thaimaa on aika tumman vihreä. Et muistakaa ne thaimaalaisvaimot aina kun silloin, kun ne vahingossa vastaanotolle eksyy muissa asioissa. Ja sitten tuo meidän rakas naapuri Venäjä valitettavasti. Tässä on nyt ihan tartuntatautirekisteri tai raportin tupimääriä ulkomaalaisilla. Eli meillä on nyt noussut tuo maahanmuuttajien osuus noista tupitapauksista valtakunnallisesti tuonne 30%. Mun ymmärtääkseni pääkaupunkiseudulla tällä hetkellä mennään jo yli 50%, että kertoo sitä eroa. Tästä kuvasta nyt näyttäisi, että tuo muiden
elinten tuberkuloosin osuus olisi vähän niin kuin hiipumassa, kun se on perinteisesti ollut maahanmuuttajien tauti, mutta se on ehkä nyt vain tilapäinen hiipuma, voisin kuvitella. No sitten tuosta, että mitä niin tuo maahanmuuttajien tuberkuloosi, tavallaan, että mitä erityistä siinä on, niin iso erityispiirre on se, että se on nuoremmissa ikäluokissa, niin kuin tuossa taulukosta näkyy, että ne on työikäistä opiskelevaa väestöä. Ne pysyy hyvin, niin kuin varsin hyväkuntoisina aika pitkään, mikä tarkoittaa, että he ehtii tartuttaa sitä tuberkuloosiaan pitkin poikin. Et meidän ikäihmiset, kun saa tuberkuloosin, niin on hyvä, että sen puolisonsa siellä kotona altistanut, ehkä jonkun sukulaisen. Et, niin kuin altistusten mielessä niin se on paljon isompi juttu näillä maahanmuuttajilla. Plus sit se, että maahanmuuttajilla on myös enemmän lastentupia. Et se on kuitenkin sellainen, mistä me haluttaisiin kokonaan eroon, mutta niin kauan kun meille tulee maahanmuuttajia, niin me ei siitä varmaan ikinä päästä. Sen lisäksi resistenttitupi on yleisempää, eli sit vaikka me todetaan sitä, niin me ei välttämättä saada sitä optimaalisesti hoidettua. Ja sitten toi, että enemmän sitä muiden elinten tuberkuloosia. No, tässä on vastaava HIV-kartta, tämä on nyt vähän vanhempi. Ja siinä oikeastaan samat maathan sieltä, tai alueet tulee Afrikka, Aasia. Täälläkin hyvä huomioida taas se meidän rakas Thaimaa, meidän melkein pian sukulaiskansa varmaankin. Ja sitten se hyvä, että aina kun te löydätte HIVin tai tupin, niin muistakaa myös se toinen puoli, että ne, niin kuin K-infektioita esiintyy tosi paljon. Tässä on ihan Suomen HIV-lukuja. Tässä on vähän eri luvut kuin tartuntatauti-raportissa. Tämä on THL:n sieltä HIV Suomessa raportista. Mä en tiedä, mihin se ero perustuu, että siellä on aina muutaman niin kuin, numeron heitto. Mutta tästä mä sanoin tuoreimmat luvut. Et sinänsä meidän HIV-määrät on pysynyt maltillisesti kurissa, mutta puolet ulkomaalaistaustaisilla. Ja sanotaan, että kyllä varmaan mitä enemmän meille Virolta ja Venäjältä tulee ihmisiä, niin mä luulen, että tämä osuus tulee enemmän vielä kasvamaan. B-hepatiitista, sitä nyt esiintyy melkein kaikkialla, paitsi Pohjoismaissa, Pohjois-Amerikassa ja Australiassa, mutta täällä ne samat, Afrikka, Aasia, ei mitään kummallista. Ja edelleen se Thaimaa. Mä puhun siitä Thaimaasta sen tähden, että thaimaalaisvaimot ei oikeasti tule vastaanotolle muuten kuin jossain, jos se mies tuo ne jossain olkapäävaivassa, silloin pitäisi muistaa se, että mitä riskejä siellä on. Kuppatapauksista meillä ei ole mitään luotettavaa dataa. Että tässä on jonkinnäköinen arvio, että tässä nyt ehkä Aasian osuus korostuu poikkeuksellisesti yli Afrikan, mutta sekin pitää mielessä. Ja tässä itse asiassa näkyy vähän noita muitakin tartuntatauteja tai noita sukupuolitauteja. Mutta sitten nämä suolistoloiset, eli siinä riskialueita on Saharan eteläpuolinen Afrikka. Sitten Intia on semmoinen, että sieltä jos selviää turistikaan ilman suolistoloisia tai parasiitteja, niin hyvin menee, samaten Kaakkois-Aasia. Ja se, että sinänsä voisi ajatella, että miksi näitä nyt seuloa, että tuommoisia loisia, nehän saa hoidettua ja varsin tämmöisiä niin kuin vähäisiä vaivojakin saattaa aiheuttaa, mutta lapsille ne voi vaikuttaa kasvuun ja koulumenestykseen, että sen tähän ne pitää mielessä. Tuohon mä nyt listasin noita yleisimpiä löydöksiä. Mä en tiedä, kun mä en ole siis vastaanottokeskuksella töissä, että kuinka paljon sieltä oikeasti löytyy näitä muita. Että kyllä tuolla ihan terveysasematasolla, jos ajattelee yleisesti maahanmuuttajia, niin Giardia on se, mitä sieltä löytyy. Et en muista niin kuin ihan yksittäisiä jotain muita joskus harvoin, mutta äärimmäisen. Niin kuin, ja sen tähän mun on vaikea uskoa ehkä niitä 30% esiintyvyyslukuja ainakaan suomalaisilla maahanmuuttajilla. Mutta se, että miksi me sitten seulotaan, niin se ensimmäinen ja tärkein ja niin kuin tavoite on se, että me löydetään ne tubit sieltä pois. Eli erityisesti nämä tartuttavat keuhkotubit, ettei ihmiset ehdi pyörimään täällä monia kuukausia altistamaan massoittain ihmisiä. Lapsilla pyritään selvittämään se, että tarvitseeko he BCG-rokotusta. Sitten me etsitään B-hepatiittia, HIViä, kuppaa, että saataisiin lisätartunnat ehkäistyä ja ihmiset asianmukaiseen hoitoon. Ja sitten alle 16-vuotiailta haetaan niitä parasiitteja. Tuossa on linkki ja tuo kansikuva siihen STM:n ohjeeseen. Ja sitten kun me mietitään, että mistä me tiedetään, että jos ihminen nyt tulee jostain Uzbekistanista tai mistä lienee, että mitä tauteja pitää seuloa, niin THL ystävällisesti ylläpitää toivottavasti jatkossakin listaa siitä, että mitä tauteja mistäkin maasta tulevalta seulotaan. Joo. Ja suosittelisitko, että jos meille tulee se olkapäävaivainen tai taikkuvaimo vastaanotolla, että me pyydettäisiin siitä seuraksi, jos siitä ei ole pyydetty niin
suosittelisin. Ja samaten, sit kun niistä adoptiolapsista, niin kyllä mun linjaus on se, että silloin kun usein nämä adoptiojärjestöt ohjaa nämä lapset tutkimuksiin, ja kyllä mä silloin ne tutkimukset tekisin. Ja samaten, jos niitä tulee ihan sattumat neuvolaan tai muuta, niin kyllä mä vähän katson sitä, että otetaan sieltä ne parasiitit ja keuhkokuva. Ne on kuitenkin viime kädessä halpoja tutkimuksia, ja sitten että voidaan estää niin kuin tautien kehittymistä pidemmälle. Näille niin kuin pakolaisille ja niin kuin turvapaikanhakijoille on hirveän tarkkaan määritelty aikarajatkin, missä nämä tarkastukset pitäisi tehdä. Eli periaatteessa hoitajan tarkastus pitäisi olla 2 viikon kuluessa. Eihän me muille maahanmuuttajille pystytä tämmöisiin rajoihin millään. Haastattelussa on tietysti tärkeä kysymys, että mistä maasta se ihminen on kotoisin, mutta myös se, että missä muissa maissa se on siinä välillä oleskellut. Esimerkiksi, tämä nyt on hyvin karrikoitu esimerkki, jos meillä olisi turvapaikanhakija Ruotsista. Ja hän olisi, niin eihän Ruotsissa ole mitään tauteja, mutta jos hän onkin siinä matkalla hakenut turvapaikkaa vaikka sitten Sudanista ja sitten tulee Suomeen, niin hän on silloin kuitenkin siinä matkalla altistunut sille taudille. Sitten toki pitäisi selvittää se, että onko se nyt mahdollisesti aikaisemmin, että aika monta on saatettu hoitaa esimerkiksi tuberkuloosin suhteen. Aikaisemmin se vaikuttaa siihen. Sitten, tai tietääkö he, että onko lähipiirissä ollut tuberkuloosi tai muita tapauksia. Yleensä he ei kyllä tiedä se, mitä on kysellyt, niin he jotenkin ei ole mitään, ehkä vähän arkaileekin kertoa sitä historiaansa. Sitten rokotushistoriaa, nykylääkitystä ja sitten ne oireet, että jos yskii, niin sitten niin kuin hälytyskellot soimaan. Käytännössä etsitään siis arpea, mitataan pituutta, painoa, varmaan nykyisin verenpainetta ja kaikkea muutakin hoitaja katsoo. Kaikki ei mene automaattisesti lääkärille, eli periaatteessa jos on selvästi sairas, niin totta kai mahdollisimman pian. Jos siellä röntgenissä tai labroissa on jotain, sitten tietysti lääkärille. Sitten kaikki pikkulapset ja vammaiset pitäisi ohjata lääkärille ja sitten raskaana olevat neuvolalääkärille. Ja perusstatuksen tekeminen, siellä ehkä tärkeimpänä mä näkisin imusolmukkeiden tsekkauksen, koska sieltä voi joskus jäädä sit tupia kiinni. Keneltä me pääsääntöisesti seulotaan siis tupia, eli jos on asunut korkean ilmaantuvuuden maassa, joka nyt on määritelty noin. Keuhkokuvaus tehdään kaikille. Siitä oli pitkään vielä terveyskortissakin, että ei tehtäisi lapsille, mutta se tehdään siis myös lapsille ja myös raskaana oleville. Jos on oireeton raskaana olevassa, voidaan siirtää sinne niin kuin loppuraskauden puolelle, mutta me ei haluta aktiivia tuberkuloosia sairastavaa raskaana olevaa synnyttämään meidän synnytysosastoille. Sitten kun se kuva otetaan, niin se pitäisi myös katsoa viimeistään viikon kuluttua. Että joskus oli ilmeisesti ongelmaa siinä, että ne kuvat jäi katsomatta lojumaan jonnekin. Ja sitten noille alle 7-vuotiaille tehdään joko manttua tai nykyisin varmaan useimmin ICRA-testi siitä, että katsotaan, että onko altistunut tuberkuloosille. Sitten mahdollisesti hoidetaan latenttia tupia tai ainakin annetaan sitten se rokotus. Tässä on nyt tuosta tuberkuloosiseulonnasta vähän jatko-ohjeistusta, eli mitä sitten tehdään missäkin tilanteessa. Että jos potilaalla on oireet ja röntgenkuvassa esimerkiksi selkeä kaverni, että se on vahvasti tupiin viittaava, niin silloin se ihminen pitää lähettää päivystyksellisesti hoitoon, mutta soitetaan sinne vastaanottavaan sairaalaan, että he tietää ottaa hallitusti vastaan ja ohjata eristyshuoneeseen. Jos sitten on semmoista epämääräistä yskää, limannousua, keuhkokuva on vähän niin ja näin, niin silloin me voidaan kerätä ne yskösnäytteet, tehdä lähete erikoissairaanhoitoon. Erikoissairaanhoito ainakin pääkaupunkiseudulla seuraa automaattisesti niitä yskösvärjäystuloksia, että jos ne on sitten positiiviset, niin he reagoivat asianmukaisella tavalla. Ja sitten noita arpia aina välit löytyy näiltä maahanmuuttajilta, niitä pitäisi sitten seurata röntgenkuvin 6 ja 12 kuukauden kuluttua. Ja sitten näille ihmisille on hirveän tärkeää antaa tietoa tuberkuloosista. Sitten jos heillä tulee oireet, niin he osaa kertoa lääkärille siitä, että heillä on mahdollisesti tämmöistä taustaa. Hepatiitti B on päätetty seuloa, jos syntymämaassa esiintyvyys yli 2%. Periaatteessa toi S-antigeeniseulontatestinä, mutta ihan yhtä hyvin esimerkiksi jos näitä maahanmuuttajia tulee terveysasemien vastaanotolle, niin monella on varmaan se pakettikäytös, mihin tulee sitten vähän muitakin vasta-ainetestejä. Jos sitten todetaan kantajaksi, niin sitten katsotaan tuo E-antigeeni, joka kertoo vielä siitä niin kuin erityisestä tartuttavuudesta. Useimmiten E-antigeeni on positiivinen sellaisille, jotka on sairastanut sen B-hepatiitin pikkulapsena. Ja sitten tietysti alat, että jos se on, niin kun mietitään, että jos se on ihan aktiivinen tauti. Ja nykyisinhän hepatiitteja hoidetaan, että siinä mielessä näitä ihmisiä sit ohjataan erikoissairaanhoitoon arvioon. Jos siellä on E-antigeeni positiivinen alatit koholla, niin kannattaa konsultoida.
Ja sitten tämä, mikä on tärkeä huomioida, että jos sit on B-hepatiitin kantaja, että huomioitaisiin ne perheenjäsenet, heidätkin sit tutkittaisiin ja tarvittaisiin rokotettaisiin. Toi mun mielestä jää aika usein jotenkin unholaan sit kuitenkin. HIVin suhteen seulonnan rajaksi laitettu, että jos siellä lähtömaassa esiintyvyys yli prosentin. Seulontatestinä tuo antigeenivasta-ainetesti, joka nyt toivottavasti on koko maassa nykyisin käytössä. HUSin alueella oli tehty vähän pelkkiä noita pelkkiä antigeenitestejä, nyt niitä ihmisiä on jäljitetty pilvin pimein täältä, että saataisiin ne uusinta testeihin. Tähän on rajat asetettu, että pakolaiset katsottaisiin kuukauden kuluttua. Siinä on ehkä se idea, että he jää tänne joka tapauksessa. Turvapaikanhakijoilta vähän pidempi raja. Mä oletan, että syy on se, että osa heistä saattaa lähteäkin sitten pois maasta. Ja jos positiivinen, niin sitten laitetaan lähete erikoissairaanhoitoon. Ja ANAIDS on ottanut siis kannan siihen, että jos HIV tutkitaan, niin silloin pitää siihen tarjota myös hoito. Eli erikoissairaanhoidossa arvioi, että onko se hoito välttämätöntä, mietitään mikä on CD4-solujen tasot ja muut, ja valtio kustantaa sen välttämättömän hoidon. Ja se mikä on tietysti tylsää on, että jos se ihminen joutuu lähteä pois Suomesta ja sieltä kohdemaassa ei ole tarjolla HIV-hoitoa, niin ne lääkitykset lopetetaan. Mutta siihen me ei voida hoitaa sitä täältä käsin jonnekin toiseen maahan. Kupasta, kun me ei tiedetä tarkkaan, miten sitä ylipäätään esiintyy, niin se on päätetty, että se seulotaan silloin, jos katsotaan HIV tai B-hepatiitti. Seulontatesti on tuo TRPA, joka nyt varmaan alkaa olla jo tuttu. Ja sitten jos se on positiivinen, niin siitä pitäisi katsoa noin vanhat TPH ja kardiolipiini. Ja pääkaupunkiseudulla konsultoidaan erikoissairaanhoitoa siitä, että lähdetäänkö sitä hoitamaan, että onko se aktiivi vai latentti kuppa. Mä tiedän, että pienillä paikkakunnilla terveyskeskuslääkäritkin hoitelee suvereenisti kuppia kyllä ihan itse, mutta mä oon itse niin pihalla siitä vasta-ainepolitiikasta, että koska se on sitten hoidettava tautia, koska mä oon päättänyt ulkoistaa itseni siinä. No sitten nuo suolistoloiset, eli jos on sitten alle 16-vuotias ja kotoisin noilta riskialueilta, niin tässä ohjeessa suositellaan 2 parasiittinäytettä. Yleensä kun me diagnostiikkaa tehdään, me otetaan 3. Mä en tiedä taustoja, miksi tässä on päädytty vaan siihen 2 näytteeseen, koska ongelma on se, että näitä on välillä tosi vaikea saada kiinni. Et jos sitten on 2 näytettä otettu ja niissä ei löydy mitään potilaalla oireita, niin kyllä mä sen 3. vielä nappaisin sieltä. Tietysti patogeeniset loiset häädetään. Näissä usein joutuu konsultoimaan erikoissairaanhoitoa, varsinkin noissa harvinaisemmissa, koska näissä on esimerkiksi lapsille monta kertaa ne lääkitykset saattaa olla erityislupavalmisteita ja meidän aika Vantaalla olla haluttu alkaa haalimaan meille niitä erityislupavalmisteita, että se on ihan hyvä huomioida ja sitten se pitää kontrolloida se hoitotulos. Mutta sitten kannattaa tässä näitä infektiosairauksia ajatella, että totta kai siitä kaikki muukin yleinen terveydentilan miettiminen, mutta se, että nämä on nyt että millä muulla me voidaan hakea niitä infektioita. Eli verenkuva on hyvä katsoa ihan sen, että siellä voi olla anemiaa. Toki se voi kertoa just raudan puutteesta ja näistä hemoglobiinipoikkeavuuksista, mitkä on tavallisia, mutta sieltä verenkuvasta voi löytyä eosinofiliaa, mikä on usein, tai voi olla merkki matotaudeista. Ja toki se voi kertoa, että jos siellä on valkosoluissa häikkää, että olisiko siellä infektiota taustalla. Senkan käyttö on vähennetty, mutta kyllä mun mielestä tässä ryhmässä puoltaa paikkaansa, jos ajattelee tuberkuloosia ja kroonisia infektioita, missä se saattaa olla koholla, vaikka se ERP olisi ihan normaali. Ulosteen bakteeriviljely ei ole mikään rutiinitutkimus, että sitä kaikille laitettaisiin. Jos on ripulioireita tai jostain esimerkiksi siinä perheessä on todettu jotain, esimerkiksi sikellaa tai muuta, niin silloin otetaan ulosteen bakteeriviljely. Sitten tuo virtsanäyte raskaana olevilta automaattisesti, muilta jos on oireita. Sieltä voidaan etsiä verivirtsaisuutta, leukosyyttejä. Ja et se voi olla merkki tuberkuloosista tai sitten ihan skistosomiaasista. Tuo malarianäyte on hyvä pitää mielessä. Nämä ihmiset, jotka tulee malaria-alueet, on usein sille osin immuuneja, koska he on kohdannut sen malarian niin usein. Ja esimerkiksi raskaana olevilla Siikamäen Heli, joka on nyt meidän trooppisten tautien guru, sanoi, että pelkkä anemia voi olla raskaana olevalla merkki malariasta. Että hyvin herkästi toistetusti ne malarianäytteet, että 1 näyte ei ikinä malarian poissulussa riitä. C-hepatiitti on vähän semmoinen kapite, että sitä nyt on meilläkin jonkin verran, mutta toki
maissa, jos hygieniset olot ja ei ole missä neulanvaihtoja ja muita, vielä yleisempi. Et sitä kannattaa harkita, ainakin jos nyt todetaan B-hepatiitti, niin kannattaa silloin ainakin katsoa C-hepatiittikin. Rokotuksista tulee varmaan seuraavassa luennossa enemmän, mutta mä haluan tuoda esiin, että ne on osa sitä vastaanottoa ja sitä tartuntatautiasioiden miettimistä. Että nämä, jotka saa sen kotikunnan eli pakolaistatuksen, he on oikeutettu kaikkiin normaalirokotuksiin. Sitten jos on tämmöinen turvapaikanhakija, jolla on vain tilapäinen oleskelulupa, niin hän ei periaatteessa ole oikeutettu rokotuksiin. Lapsille ne rokotukset kuitenkin aloitetaan mahdollisimman pian, mutta viimeistään ennen päiväkotiin tai kouluun meno. Muistaakseni THL:n ohjeessa oli vielä, että raskaana olevatkin, tässä on niin kuin mun mielestä STM ja THL:n sivujen ohjeet vähän ristiriidassa, että rokotetaanko me raskaana olevia vai ei, niin mä jätin sen suvereenisesti pois tästä, että päättäkää itse. Ja annettavat rokotukset, siis yleisestä rokotusohjelmasta mennään ensin pikaohjelmalla, kurotaan tavallaan umpeen se, että päästään sitten mahdollisimman nopeasti siihen suomalaiseen rokotusohjelmaan. Aikuiset tarvitsee noin 3 annosta difteriaa, tetanusta ja poliorokotetta ja sitten tarvittaessa 2 MPR. Periaatteessa, jos me tiedetään, että jostain muualta tullut on saanut jotain, jostain kehitysmaasta tullut on saanut jotain rokotuksia, niin voidaan ajatella, että ne on toteutettu tuolla EPI-ohjelmalla, mistä löytyy ohjeet THL:n sivuilta. Mutta sitten tärkeää just se B-hepatiittirokotukset niille B-hepatiittikantajien perheenjäsenille ja seksikumppaneille. Ja sitten näille alle 7-vuotiaille huolehtii se kalmetointiasia kuntoon. Ja ihan lopuksi viimeinen dia näistä maksamisasioista. Eli jos tämä ihmisellä on pakolaistatus, se tulee kuntaan, niin kunta maksaa niin kuin kaiken muunkin lystin terveydenhuollossa. Turvapaikanhakija on siis oikeutettu vain siihen välttämättömään sairaan- ja terveydenhoitoon, ja tällöin valtio vastaa kustannuksista. Tilapäisellä oleskeluluvalla sillä alle vuoden niin on oikeutettu vain välttämättömään hoitoon. Ja tässä on taas näistä opiskelijoista, siis periaatteessa me vaaditaan niiltä vakuutus. Ne ottaa kotimaassa vakuutuksen, kun ne tulee tänne, niin ne irtisanoo sen vakuutuksen. Ja niin kuin Taneli sanoi, että ei se vakuutus välttämättä olisi edes kattanut mitään. Että tämä on niin kuin on semmoinen iso ja hankala ryhmä. Sitten näissä työssäolijoilla niin se sosiaaliturva vaihtelee hirveästi siitä, että mistä he on tullut, miten pitkään he on täällä, onko se työnantaja suomalainen, ulkomaalainen tai muuta. Kiitos.